Apple iOS-laitteen suojaaminen pääsykoodilla. Voit asettaa pääsykoodin Apple iOS-laitteelle, eli iPhoneille ja iPadille, suojataksesi laitteen tietoja. Voit asettaa laitteen lukittumaan tietyn ajan kuluessa, ja sen saa auki vain pääsykoodin syöttämällä. Pääsykoodin käyttö on suositeltavaa, jotta ulkopuoliset eivät pääse laitteen tietoihin käsiksi, jos laite esimerkiksi katoaa tai se varastetaan. Joissain laitteissa on myös mahdollista käyttää kasvontunnistusta tai sormenjälkitunnistusta laitteen avaamiseen ja lukitsemiseen. Pääsykoodin asettamista pyydetään, kun otat laitteen käyttöön ensi kertaa. Jos et aseta pääsykoodia silloin, saat sen asetettua myöhemmin laitteen asetuksissa. Tässä esimerkissä näytetään, kuinka iPad-laitteen pääsykoodi otetaan käyttöön laitteen asetuksissa. Toimi seuraavasti. Mene asetuksiin valitsemalla asetukset. Valitse asetuksista kohta Face ID ja pääsykoodi. Valitse kohta Ota pääsykoodi käyttöön. Syötä pääsykoodi. Älä käytä helposti arvattavaa koodia. Toista pääsykoodi. Mikäli syötät koodin väärin, se pyydetään sinulta uudestaan. Nyt laite on suojattu pääsykoodilla. On suositeltavaa, että laite lukittuu välittömästi, kun sitä ei käytetä. Pääset asettamaan ajan Vaadi pääsykoodia -kohdasta. Mitä lyhyempi aika, sitä nopeammin laite lukittuu, kun sitä ei käytetä.